Moi! Tämän videon aiheena on sähköinen potentiaali. Lähdetään liikkeelle palauttamalla mieleen, että määrittelimme aiemmin sähkökentän testivaraukseen Q0 kohdistuvan voiman kautta, jolloin kenttä on testivarauksesta riippumaton suuri. Vastaavasti voimme määritellä sähköisen potentiaalin, jota merkitsemme isolla V, -llä, käyttäen testivarauksen sähköistä potentiaalienergiaa. Potentiaali on potentiaalienergia jaettuna testivarauksella Q0, eli myös potentiaali on testivarauksesta riippumaton suuri. Sähköisen potentiaalin SI-yksikkö on voltti, eli joulea per kulombi. Sähkövarauksen, esimerkiksi testivarauksen Q0, liikkuessa sähkökentässä pisteestä A pisteeseen B, sen potentiaalienergia muuttuu. Jalloin riippuen varauksen etumerkistä ja sähkökentän suunnasta, joko kenttä tekee työtä tai joudumme tekemään ulkoista työtä. Kentän tekemä työ vastaa potentiaalienergian muutosta. Jos tässä esimerkissä varaus 0 on positiivinen, kenttä tekee työtä liikuttaessa pisteestä A pisteeseen B. Vastaavasti voimme tarkastella pisteiden A ja B välistä potentiaalieroa, joka saadaan kun tehty työ jaetaan testivarauksella. Saatu tulos on pisteen A potentiaali pisteen B suhteen. Myös sähköinen potentiaali voidaan normittaa vapaasti, eli vain potentiaali Esimerkiksi pisteiden A ja B välillä on fysikaalista merkitystä. Koska potentiaali voidaan normittaa vapaasti, seuraavat tilanteet ovat fysikaalisesti samankaltaisia. Tässä kuvassa levyjen potentiaalit ovat 100 ja 0 volttia. Tässä 50 ja miinus 50 volttia ja viimeisessä esimerkissä 0 ja miinus 100 volttia. Levyjen välinen potentiaaliero on jokaisessa tapauksessa 100 volttia siten, että vasemmanpuoleinen levy on korkeammassa potentiaalissa ja sähkökenttä levyjen välissä on identtinen. Kentän suunta on vasemmalta oikealle. Korostetaan vielä, että sähköinen potentiaali on varausjakauman ominaisuus ja on siten olemassa aina, riippumatta siitä, onko varaus kuu läsnä vai ei. Varauksen Q-potentiaalienergia voidaan esittää potentiaalin avulla kertomalla potentiaali varauksella. Mekaanisen energian säilyminen voidaan esittää potentiaalin avulla siten, että esimerkiksi varatun hiukkasen liikeenergian ja potentiaalienergian, jonka siis kirjoitamme muodossa Q kertaa V, summa on vakio. Voimme nyt kirjoittaa potentiaalin mielivaltaisessa pisteessä varaussysteemin aiheuttamassa sähkökentässä. Esimerkiksi pistevarauksen potentiaali voidaan kirjoittaa suoraan jakamalla pistevarauksen potentiaali energian lauseke varauksella Q0. Potentiaali on kääntäen verrannollinen etäisyyteen pistevarauksesta Q, ja olemme normittaneet potentiaalin siten, että se on nolla äärettömän kaukana varauksesta. Tämä on normaali käytäntö. Usean pistevarauksen QI potentiaali saadaan summaamalla yksittäisten pistevarausten potentiaalit yhteen. Tässä lausekkeessa Ri on etäisyys varauksesta i tarkastelupisteeseen. Käytännössä varausjakaumia käsitellään yleensä diskreettien pistevarausten sijaan jatkuvina ja summaus korvataan integraalilla. Toisin sanoen varausjakauma, esimerkiksi tämä tanko, jonka kokonaisvaraus on iso q, jaetaan infinitesimaalisen pieniin varausalkioihin dq ja suoritetaan integrointi yli koko varausjakauman huomioiden systeemin geometria. Kuten muistamme, sähköisen potentiaalienergian muutos liikuttaessa mielivaltaisesta avaruuden pisteestä A pisteeseen B saadaan integroimalla varaukseen Q vaikuttavan voiman F ja siirtymävektorin ds pistetuloa. Tässä lausekkeessa UB on siis potentiaalienergiapisteessä B ja UA potentiaalienergiapisteessä A. Voimme jakaa lausekkeen varauksella Q jolloin saamme siis sähköisen potentiaalin pisteessä B. Toisaalta tiedämme, että sähkökentässä varaukseen vaikuttava voima F on varaus kertaa sähkökentän voimakkuus. Voimme siis kirjoittaa potentiaalin pisteessä B integraalina sähkökenttävektorin ja siirtymävektorin ds-pistetulosta. Tämä tarkoittaa toisaalta sitä, että sähkökenttä on sähköisen potentiaalin negatiivinen gradientti. Käytännössä tulos tarkoittaa esimerkiksi sitä, että koska johteessa sähkökenttä on nolla, johteen sähköinen potentiaali on vakio. Matemaattista pintaa, jolla potentiaali on vakio, kutsutaan tasapotentiaalipinnaksi. Sähkökentän ja sähköisen potentiaalin välisestä yhteydestä seuraa, että sähkökentän tasapotentiaalipinnan suuntainen komponentti on nolla. Toisin sanoen sähkökenttä on tasapotentiaalipinnan normaalin suuntainen. Kuten äsken totesimme, sähköinen potentiaali johteessa on vakio, eli johteen pinta on tasapotentiaalipinta. Voimme siis todeta, että sähkökenttä johteen pinnalla on aina pinnan normaalin suuntainen, kuten tässä kuvassa. Tasapotentiaalipinnat ovat kätevä tapa visualisoida sähköistä potentiaalia. Tässä kuvassa on esitetty pistevarauksen tasapotentiaalipintoja, joiden tiheys kertoo potentiaalin muutosnopeudesta Kuvaan on myös merkitty sähkökenttävektoreita kahden voltin tasapotentiaalipinnalla. Tässä vielä kaksi esimerkkiä tasapotentiaalipinnoista ja niiden yhteydestä sähkökenttävektoriin. Vasemmalla meillä on sähköinen dipoli ja oikealla levykondensaattori. Jos katsomme tarkemmin levykondensaattorin tapausta, huomaamme, että levyjen keskellä niiden välissä tasapotentiaalipinnat ovat likimain yhtä kaukana toisistaan, eli sähkökenttä on vakio. Lähellä levyjen reunoja tasapotentille pinnat pakkautuvat levyjen kulmia kohti, eivätkä ole samansuuntaisia levyjen kanssa. Tämä kuvaa niin sanotun hajakentän muodostumista levyjen reunoilla. Sähkökentän voimakkuus on suurempi levyjen kulmien lähellä ja kenttä ikään kuin pullistuu ulos levyjen välistä. Tämän videon yhteenvetona toteamme, että voimme määritellä sähköisen potentiaalin testivarauksen kuunnolla sähköisen potentiaalienergian avulla jakamalla potentiaalienergiaa testivarauksella. Potentiaaliero voidaan puolestaan esittää sähkökentän integraalin. Olemme nyt päässeet tällä kurssilla tilanteeseen, jossa ymmärrämme sähkövarauksiin kohdistuvan voiman ja niiden aiheuttaman sähkökentän sekä sähköisen potentiaalienergian ja potentiaalin väliset yhteydet. Korostetaan vielä, että voima, ja potentiaalienergia ovat lokaaleja suureita, eli esimerkiksi voima mielivaltaisessa avaruuden pisteessä kohdistuu siinä pisteessä olevaan varaukseen, jolla on potentiaalienergia. Sähkökenttä ja sähköinen potentiaali puolestaan ovat globaaleja suureita, eli ne ovat olemassa mielivaltaisessa tarkastelupisteessä riippumatta siitä, tuommeko vai emme pisteeseen testivarauksen kuu. Voimme siis ajatella, että voima ja energia ovat vaihtoehtoisia tapoja kuvata sähköisiä ilmiöitä.